No niin, morotube. Tänään mä esittelen mun kanavaa ja mua auttaa mun kaveri Kondefanelia. Eli... Ja mä vaihan mun käyttäjän tuu maahan Tubetors. Mäkin aion vaihtaa. Vaihan mun käyttäjän nimen K05 Gamer Mäkin saatan vaihtaa mun käyttäjän nimen. Käyttäjäni on Kondefanelia ja aivan surkea nimi, mutta... No ei se nyt surkeakaan. Okei, eli lähdetäänkö nyt sinne Tubetors-maahan? Jep. No niin, täällähän me ollaan. Tossa mun pikkuveli Deinike, XD. No niin. Ruvetaan tehdä. Ja mä aion samalla trustaa tolle 9 VL. Oh my god. Trust 9 VLs. Din din din. Okei. Eli nyt lähetään. Joo, ja joku ihan randomin joku vitsi Devil Hornussit. Mitä nyt? Ja niissä vielä jotain... Annat sen 9 vielä takas. Annat sen 9 vielä takas. Sä halusit takas. Joo, se oli trusti. No ihan sama. Mä annan eka ton. No voi. Mä annan tonne. Konde, nyt vähän nopeampaa hei. Eikä ton. Omges. No niin, lähdetään vaikka sitten mun maata. No mennään totta. Eiku, lähdetään sitten jotain... Mä oon jo täällä. Mä esitän mun uuden PvP-maan, minkä mä sain just pari päivää sitten melkein valmiiksi. Eli tässä se ois. Muistakaa Winner V. Tämä on se maa. Tää on tämmönen PvP, missä mua hakkaa Dragon Katei. Tämmönen. Mutta ei tää ihan... Winner ja tupla V. Jep. Ei perus. Noi spikit vielä puuttuu tosta. Eli tää Tää on video ois tässä tällä kertaa. Ensimmäinen video. Tällä kertaa. Morotube.